se, että mitä tuolla on turvavyö. Ai tää eri on takapenkistä, sä sanot se taas. Mä en mut sano niin eri on muuten Skodankin vittu, se tunnistaa kans takapenkillä. Ja sitä tälleen tää. No mitä vittu? Joo, mä nostan perseen tää. Joo. No niin, ne on tuo sun vitun hieno alue. Tässä on kangas vitut noin. Ehkä tän musan voi vaihtaa. Joo, Jere sanoi, että sad songs pitää soittaa. Mitä pitää? Sad songs. Joo, mä laitan sad songs, kun mä lähettiin. Mulla on tossa muuten trippimittari nyt, joka on tarpeella tulee sit kilometriä. Mitä tän on? Yletän sinne. Mikäs on nyt plääni? Eli monelta meidän laiva lähtee ja 17:10 kahden tunnin päästä. Se on puolen tunnin päästä alkaa se lähtöselvitys sit vaan auto. Boarding. Sit mä oikein tiedän mitä me sen laivaan tehdään. Tuhlataan aikaa jotenkin. Kaljotellaan. Varmaan. Joo, muutama kalja. Mä voin ajaa huomenna Meillä on muuten promille mittari mukana sit. Okei. Okay. Ei tuu sen kaa. Mä ajattelin, että mä voin ajaa sen ekasentin ja sit vaihdetaan ja sit saa ajaa. Okei. Okay. Ihan mitä vaan. Katsotaan kuinka te... Sitten katsotaan mitä toi Jere. Ai muut ollaan juottamassa heti epäillä, että mä vedän hirveet terseet. Katsotaan siinä, että... Niin kuin, miten teille maistuu tänään. Niin. Siinähän se sitten näki. Niin. Hyvä ajaa. Kyllä mä nyt silleen joku siksi mä kelasin tästä. Niin mäkin varmaan joku sen verran, että mä... 2 hours later... Kieliposki. Naama on kyllä ruotsalaiset tisseissä. Sä voisit leikata lapset pois. Kat cellolla nyt. Itte tekee blogin sinne. Mulla on tän laivaa sieltä. Perseereijät muikeana. Mut et sä sitä tullimiestä vaan kuvaa. Miksi vaan? Watch me. Vittu aika tuntuu vittu, että mä en matkustanut ikinä vittu se satana sikaarasta kävelyltä vittu. Kyllä mä istun tässä autossa jonottamassa, kun siellä vittu sikalassa on. Se on mennyt aika karseen se jalan. Se on vitun perseestä kävellä siellä ihmisryysiksessä. Sama se poistuminen siellä. No noin, muuten ikinä käynyt tässä laivassa. Koska? Siis mä oon mun mielestä, eikö tää liikennöinyt, kauhan tää liikennöinyt. Mikä tää oli? Muista. Sanois mä Gabriella, ei Gabriella. Kun toi... Gabriella. Mikä on? Oli Gabriella. Eikö tää oli Viking Line? Gabriella MS. Joo, MS Gabriella. Mistä mä näen se? Wikipedia. Gabriella. Joo. Mistä? He. Aiemmat nimet, mutta ajo 90-luvulta asti. Vesillä lasku 91 liikenteessä. Okay. Käyttöhistoria. Milloin tää on niinku muuttunut? On ne varmaan jotenkin remontoinut sitä sisältä kaikkea. Laiva siirtyi kaksi... Niin, tää pitäis niinku ajaa. Kai me seurataan vaan tätä kukkoa tässä. Pitääks ne oikeesti vetää näin vitut kiinni toisiinsa? Mahdollisesti. Ei välttämättä. Pysäytä. Niin, voisin olettaa, että noin keltaiset viivat on maalattu siihen siis. Mikäs tota oli meidän kansi? Kutas hän kuton. Yksi ylös. Mm.
istua. Ja numerot oli mitkä? 64 ja toisella puolella. Mikä 6450? Ei, kun anteeksi, 6540. Okei. 6540. No, silleen kiva, että tää lähestää autoa. Niin. Mä tiedän sitten, hyttiä kävelyä katoa. Niin sitten kun tää on puikittain tää käytävä ja puolillaan vettä. Onko se muka 65? No, no. Tässä käy vaan. Messä kokeilis. Oh yeah. Welcome to the creeps. Mua aina vittu mä saan näitä susikortteja, vittu mitkä ei toimi nois. Käydäs infopisteessä, voit vähän sit saa vaan käyttää jos. Ai vittu. Kato teokkari. TV. Kato täältä jostain valot saa. Muistaaks sen pitiks laittaa. Tätä pitää painata WC-valo. Se on se paska. Hän se kyllä aika jörsä. Tota, no niin. Täällä on kyllä joku käynyt kunnon krapua paskat vetämässä. Kiitos tässä. Tiedätkö, ennen kuin se on lähtenyt täältä, niin se on... Tästä reissusta jäi paskan makuun. No. Ei tälleen kyllä ikävä. Se on tyykkä, että kun pöllitään aina. Ei kun me voi olla näissä sängyissä. Niin muuten joo. Tos. Siinä on monsia kyllä. No nyt näin, se on joka sängyssä. Joo. Niin että minun muuten tuoda himasta, jos voin nyt tästä tuosta yliin mennessä. Joo. No me voidaan jättää tänne kaikki shitit, mitä no, jätetään. Nyt tarvii kaljaa. Joo. Mutta ei ole auki vielä noin. Ei kun niin, ei tuolla mitään. Miten niin? Ne aukeaa vasta, kun tämä lähtee pitää kansainvälisille niin. Vesille. Muuten tarvitsee suomalaiset ravintolaluvat ja nehän maksaisi ihan vitusti. Mä oikein mun mielestä vasta tunnin päästä lähes tai jotain. Mm. Ai niin, mikä pettymys vittu. Mut varmaan voi saa... ihan varma, että siellä on niitä jotain tietysti kiinnosti. Kallina laivalla on ihan sama, se tulee se kuulutus. Se voi tehdä... Oota, tossa varmaan tossa. Niin, kato, Info TV. Niin lähtee joo. Mä oon kyllä kattonut Siljan hintoja Oulun. Mä katsoin, se oli kalliin. Se on aina kalliimpi. Silja taitaa olla kallein noista kaikista. Fail safe. Sinne meni viimeinen catch a fish. Mä en olis käynyt, mä silleen mä tiedän näitä. Sen verran mä oon siellä käynyt, kun löytän tuon röyvän. Mitä? Pitää mennä tuonne, se on oikein kankkeen. Jaha, mennäis kattoo. Ai vittu! Mitä vammailla? Täällä ainakin jengi polttaa. Saa kaljaakin. Ai se meni heti. Näitä vain ylös siellä voi olla. Ui vittu melkein.
kyllä täälläkään. No istutaan nyt hetkeksi tähän. Anta nyt vitu autoa, ettei saa laivalla enää röökiä polttaa. Siis se on Virolla autoa saa vetää röökiä. Siellä on röökikanta. Ei, siellä on röökikanta. Et sä sais vetää sellaista vaan. Toki mä aina vedän. It's the old days, man. Joo. Ei siis varmaan se on kaksi kättässä. Siellä olisi ollut vapaa pöytä siinä, oltaisiin voitu istua vittu. Niin, totta. Mä voin antaa teille semmoset vähän vahvemmat nikotiinipussit, niin menee peräreijät muikiaksi ja... Se on niin kuin ainakin se Virolaavassa, missä mä olin, niin siinä on suoraan tietysti. Tää vielä liputettu Virokin alusta. Se on puolalla. No kurta! Se on vaan ruttusesta. Ei se ole puolalla. On se oo. Se on joku muu. Aika viikin on varmaan oma. Niin se on varmaan viikinkin oma. No niin, Jere. Heitä heipa koti Suomelle sinne. Niin, mikäs tää on se kotimaa, kun taakse jäi? Sen jälkeen maakuntajoukot, kaikki miehet käytävälle kolmiriviin. Tynnysty! Sitten tulee siihen. Mä katon, että lasken äijät täsmää aseisiin. Ja sit mä oon vaan silleen, että herra Bradley, näyttäneen sille, että kaikki ei ole vielä tullut takaisin, tiedätkö, tänne. Niinku. Ja tää jätkä vetää jotain omia harjoituksia, että sen puolituksen kurssin kanssa, että se siellä jossain skutsissa. Niin. Sitten niin kun me tullaan tai se tulee takas sinne, niin sit kun mä oon silleen, että missä te oikein niinku ootte ollut, niinku että tässä on niinku aika, niin sit se rupee niinku syyttää mua, niinku että mitä vittua mä tuun sille selittää, niinku että jos hän kouluttaa. Mä olin vähän aikaa silleen. Niin kuin, että kun meillä on aika, milloin pitää niin kuin olla, että kuinka se voi nukkua? Sitten vaan jotain, se vei ohi siitä. No, se sai siinä sitten vähän nouttia aluetoimistolta tietenkin, mutta mun piikkiin se meni, koska mä väärin. Niin sitten se istui siinä käytävällä ja on paskaa, tiedätkö, niin kuin varmaankin kahteen saakka yöllä. Niin kuin, ja käytiin sitten sanoa sille, niin kuin sinne, että hei pojat, että sä ootte johon paskaa, niin alkaa sitten tuolla käytävän päässä. Silleen, ettei tarvitse tästä kuvaa edes. Niin kuin, että silleen tuli niin kuin tämmöinen tuli. Että sinne, se on sohva siellä päällyssä. Siirtykää sinne. Ja sitten vaan katso sen. Niin kuin, suksit. No. Siinä vaiheessa, että se yksi, kun meillä oli tullut yksi kuutnantti, niin kuin jostain Keski-Suomessa. Niin kuin, ja se halusi, niin kuin saada, miten me koulutetaan. Se oli ihan kiinni. No niin, tehdään se tilannekatsaus. Mihin ollaan päästy, mihin sitten viime näkemämme? Mistä tässä me viimeksi kuvattiin? Ei jää hirveästi maata nää. No ei. Sen verran me ollaan, että me löydettiin noin. Viinaa me löydettiin. Viinaa ihan vitusti. Niitä on vähän tässä jo nautittukin. Taisi toi Gona kuvatakin semmoisen mykkävideon. Niin ja sit toi vähän tietenkin nuuskatuotteita ja tupakkia. Kaikki maasta päihteitä, mitä tuot. Tax Freeze löytyy. Siihen me nyt ollaan päästy, kun me lähdetään syömään. Turo menee ajan lapaa. Sieltä tuli tilannepäivitys. Otettiin semmoinen tilannepäivitys tähän väliin. Kun mä näin, kun sä otit sen mykkävideon, mutta mä ajattelin, että saadaan tähän vähän ääntäkin välillä. Ei, me voisitte teidän keskustelua, mutta sitten kun me ollaan käyty siellä syömässä, sä oot käynyt suihkusta, jos mennään vaan. Käydään nyt jossain. Turo on mennyt tää vittu ihan
Meillä on 16 niin, tuntia aikaa. Niin, ja sitten kun vaikka me mentäis tiedät sä 12 aikaa nukkuneessa, pystyt nukkuneen 9 tuntia. Yes. No mä nukun keskimäärin 6-7. Niin, teetkö tosta sun nuuskapaketit sen jälkeen. Niin, mutta se on vasta aamulla. Joo, mutta siis... Niin, siis sä et käydä ne ostaa, sit sä et tulla vielä, tiedätkö, vähän retiseet tuohon. 20 minuuttia ainakin. Ja mä mielellään heräisin kans kyllä silleen, että herätät mut, että möykkäät ihan rauhassa aamulla, kun nouset. Koska mä oon väisemmän, että mä en oo keräilee munani ensin, kun mä, ennen kuin mä pääsen ovesta ulos. Että jos mä herään silleen, että tästä 15 minuuttia lähtöä, vittu, niin kyllä mä krapulas. Muuten mä aika nopeet. Ovelema. Patteri! Patteri saa herätys, vittu. 10 minuuttia, vittu. No, siitä niin, saitte nyt osvittaa. Ehkä tää kamera on nyt koko 18 tämän jälkeen, että palataan asiaan. Ja tommosia pieniä aminaa. Started, I don't know. Pico ihan vitu päissä. Are you estimated driver? No, I'm not. Never ever I'm not drunk. We have a beautiful sunset here. At the coast of Finland and Sweden. Look at that, Ulla. Ulle Kalle. Jere's comments to our trip. Tomorrow, Stockholm. Joo, viimeinen jutustu. On sille mukava laivareissa, kun ajatte, että yleensä mulla on aina niin läästöt. Mä muistin mitään, nyt se on ollut sinne mukavasti, kun siis tulin yökerros, sai luotua juteltua ja käyty kamelaa, katsottu sunsettia. Ei ole sitä ehkä niin paljon, tää Norvia on lähty vähän vielä, mutta... Kyllä sieltä tulee vielä. Sitten taas kuningas alkoi lakkaa vaikuttamasta. Tai sitten mä oon päässyt uudelleen. Mun fiilikset on... Mun loma vasta alkanut, mun loma. Kono saa vetää kännyt, te saatte ajaa. Tää pitkä tippu saa, kumpi ajaa. Kysytti. Hei, kyllä mun motivoi. Kyllä mä motivoin. Well, 2.0. Jee. Missä on sit teidän vittu lomaattireissusta? Vittu, se oli ihmin sanottu sun videolla, vittu. Kyllä se motivoi. Mm. Ei muuta kuuteen nousu. No vittu. Okay. No toivottavasti kukaan meistä ei teltan ulkopuolella. Kyllä sekin varmaan tapahtuu. Mä en muuta tarkistanut sit siitä teltassa. Mä vaan oletin, että meidän Roposen reissun jälkeen ja repoveden jälkeen, niin on kiilat kaikki sen mukana. Vittu, se on semmonen luuhistunut kivikasa, saatanakka se. Jos ei siellä on niitä, niin... Ei silti mitään siitä. Mä oon kerran nukkunut, tai kahdesti, mä oon kerran nukkunut semmoset teltas, missä ei ole mitään polppia. Se on vaan kangas meidän päälle. Mehän oltiin siellä repovedellä. Se oli ihan hyvin kasattu. Ihan joo. Kun se toimii. Siellä taisi tulla vähän vettä. Mm. Ei siellä niinku saatanut kaatamalla, mutta siellä tuli vähän semmoista. Näin nyt. Ja nyt on taas vähän säätä. Stick on your face. Stick on stick. Nythän tää toimii tällä. Tää pystyy... Mä voin mäkin ottaa sitä aina välillä silleen. Välillä teit pojat boissa ja kuvailla. Pojat boissa. Pikku vuohi, iso vuohi. Hei, me ollaan vasta ensi vuonna vuohi. Nyt me ollaan vielä kilejä. Mikä on vuohe? Niin 30s. 30s? 30s. Meni... Eiks teistä oo kumpikaan 3? No. Me ollaan toi... Me te... 2 kasee. Ipanat. Ei, ku 29. Mä oon 28 ja toi 29. Naturan biisi. 40. Niin. Mut sit ens maaliskuussa tosta tulee vasta vuohi. Musta tulee sit syyskuussa vuohi. I'm old brother. Sit me menee vielä 10 vuotta ennen kuin me päästään old gold. Mut
kyllä mä sitten ylpeydellä katson. Kun... Mutta mä epäilen vähän, että se kol... Mutta mä epäilen vähän, että se 30 menee paljon nopeammin kuin 20. Vai? No, se riippuu vähän mitä tekee. Jos istuu vaan koneen ääressä pelaa elämänsä pois, niin... Ja sitten se menee aika nopea. Niin. Niin, elämän viisauksia. Silti jätkä tekee sen. Vaikka sanois, että... Tuura, mun on kyllä pakko sanoa sulle reilisesti. Titles. Rehellisesti. Mut kyllä mun mielestä on kiva laittaa sunkaan reissu, koska sä arvostat kaikkiin näitä maisemia. Se on kyllä tosiaan se. Mut kyllä te kerkeette vielä joku 20 vuotta vetää ilman mua. Teet, kun meitsikellaan, niin teillä on vielä joku 20. Heppe. Tai sit se menee silleen, että ei, me kuollaan kaikki ennen sua. Sä ylieläntäjät kaikkia. Mitä. Sä oot semmonen, kun sä teet mummi vit. 90 se vie sä keinotuolissa. No siellä oli semmosia poikia. Silloin, että sun isäs oli kans semmonen, että se tykkäs kun sieni vetä. Miksikö se kuulut? Miksikö se... Sä sanot Marissalle silleen, että sun isäs tykkäs aina vetää viinaa. Tunsi baaris ja... Miksikö sä sanot sitä, että... Mikä se oli, kun sä tuo kannen sanot, että mä vedän tuota lonkeroa silleen, kun se sun rotsi. Sen. Vetteksi. Vettä. Sinunkin vaarilla semmoinen vetteksi, että se vaan imuroi sitä lonkeraa silleen, että se vaan katos perkele. Siis tää vetteksi-läppä lähti siitä, että mulla oli aikoinaan semmoinen rotsi. Se oli semmoinen, niin kuin, että se oli musta rotsi, missä oli harmaat hihat, mutta se oli semmoinen kangasrotsi. Ja mä olin ommellut siihen semmoisen Sepultura-logon niin siihen taakse. Ja sit Jani rupes kutsua sitä vetteksi, koska se imi kaiken itteensä. Niin että jos sato vettä tai jotain, niin se oli semmoinen märkä rätti. Ja sitten että se jengi pyyhki siellä mun rotsilla aina kaiken. En mä välittänyt mitään. Mun mielestä se oli vaan siistiä, mitä enemmän se oli nähnyt maailmaa se rotsi, sitä kuulimpi se oli. Ja sitten se vaan jäänyt silleen, että vittu vetteksi, vittu. Ja se naura silleen aina, ja sitten se jäi niin kuin silleen. Että... Sitten mä olin silleen, että mitä mä laittaisin päälle, vittu. Sitten Jani vaan laittaisin vetteksi, mä laitan vetteksi. Mut joo, se oli hyvä. Sitten se oli mun provinssissa kaikkiaan pyörisenä. Joo. Okei. Sitä mä vaan nauriskelin siinä, kun mä oon kans vähän semmonen sieni vittu. No mut kyllä se laantuu tossa vuosiaikana. Jee, ja kyllä mä nykyään oppin se, että jos mä alan tota kittaa, niin kyllä mä sitä kittaa aika nopea, mut sit mä vaan niinku jätän aina, pidän semmosia taukoja. Mut ikä tuo, oppi tuo. Joo. Ei enää vedä enää semmosia. Samanlaisia naamoja niinku nuorison oli. Old man naamoja. Mikä kääntää kato noin viiksi silleen? Ehkä se ei oo nyt niin tyylitempyvi. Kato, sun pitää pyörittää ne silleen. No, old man. Ei oikein toiseen puolelle taitu. Pyöritä sitä, tiedätkö sillä? Mulla ei ole tällaisia. Mä voisin vetää, jos mä kasvattais tarpeeksi pitkään, niin mä voisin jätkä vetää. Jätkä sais kyllä vahalla jo hienot vittu. Niin. I can be your huckleberry. Oot käyt sitä huomioon. Säästäkää se täks yöks, kato. Jos mä vetän... Ei vittu. Miksi luulet, että sano, mä haluan jonkun mun kuolabun tässä? Geelimiehä. Tiki. Guonain kesäloma vuonna 2023. Paljon sä muuten puhalti? 07. 07 ja sä puhaltit? 06. Ja mä vedin 045. Kyllä. Mä oon vähiten humalassa. Se onkin kumma juttu. Se onkin kumma juttu. Näin nää ajat muuttuu vittu. Meidän vanhan poikana pitää meistä nuoremmista puolta. Se haluaa olla semmonen, kun aina on adult se... Man. Mitä se on aina? Ei nyt aina se hoikko, joka tiiä, pitää sitten katrassa silleen kasassa. Joo, joo. Pitääks mun hommaa semmonen, tiiätsä, keppi, missä semmonen kaari, tiiätsä, silleen. Joo. Mennään aina vetää kaussia. Ei sinne! Semmonen vitu fucking sheep herdä. Ja muuttaa jokin vitu Essexiin vittu. Vai mikä tää on tää? Briteis on se... Wessex. Wessex on Lontoa yks. Wessex. Mikä se on se vittu saari siinä välissä? Wessex.
Mäkään muista sitä vettä. Me aina sanoin, että on Sheepshackers. Sheepshackers. Sheep en mä tiedä mistä puhut, mutta mä en muista sen nimeä. Mikähän se oli? En mä muista itsekään. No mut ei mitään. Huomeen Tokholmas. Tässä ensin pysähdytään Maarehaminas. Ja silloin meidän pitäisi olla nukkumassa. Ja me luvataan, että me ottaa kyllä video, kun me käydään turvaa. Ja ensimmäinen video, jos se ei ole tätä autossa tulossa. Jos se ei liikkeelle. Ei, laivassa tulossa, anteeksi. Niin, mutta ei me välttämättä osta huomenna uskoa. Mutta ostetaan se sieltä kaupasta. Okei, no mutta me kumminkin kuvataan Tukholman maisemat jossain vaiheessa. Ensimmäinen pätkä on varmaan meidän liikkeelle lähtö huomaa. Todennäköisesti meidän matka lähtee sitten kulkee siitä, että me etetään ensimmäinen mäkkeri, missä on drive-in. Koska me tarvitaan aamupalaa. Ruotsalainen Big Mac. Mm-hmm. Täytyy sekin kokea. Ruotsalainen. Ja se on itse asiassa halvempi Ruotsissa kuin Suomessa. On varmasti. Kruunu on alhaalla. Niin kato, se on kruunun kurssi. Gruunar. Niin kuin Antero Mertaranta sanoi. Noniin. Siinä on meidän plan. Siinä on meidän plääni. Ei mitään muuta kuin huomiseen. Huomiseen. No hyvää huomenta. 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 Kuka ajaa? Kuna ajaa. Siellä on ruotsalaisia purjeilijoita. En mä tiedä, on se Ruotsin lippu. Niin, kato, verkko mikäs on lähtenyt tuo viesti. Mikäs meidän mission number one? Nyt pitäis pakkaa itsensä autoa ja tavarat. Mennä sinne ottelemaan varmaankin. Mä entäs sit, kun me päästään maihin? Tästä oli puhe yöllä. Mäkkäri. McDonald's. Ensimmäinen auto driving McDonald's, mikä löytyy. Toinen. Ei ensimmäinen. Ei ensimmäinen, koska toi on ihan täynnä toi vitu eka mäkkäri, mikä tossa on. Katsotaan sit joku, mikä on hyvin matkapuoli. Joo, toinen. Koska... ei mitään, pakataan kamat ja lähdetään autoon. Tää vittu tää keskohallista. Kyllä, täällä on ihan helvetin kuuma. Paska haisee. Se olen minä! Se olen minä. Mä voin mennä taakse. Mene sä vaan eteen. Etkö? No sä saat itse valita. Nyt voit mennä eteen tai taakse. Eteen se meni kuitenkin. Mites sun kamera taas näin vaan? Jesus. Kyllä. Fuck. I am so lucky, I'm so slim, motherfucker. Se tekee niin vissiin, että aina välillä jää huurissa, että autossa kuivattaa sitä suoraan. Tai ilmaa. Oh, aircon. Ah, oh, fuck. Air fucking condition. Fuck me long time. Aha, jaa. No niin, ollaan päästy laivasta. Koska jotkut omat tehdyt ei osaa vittu kaipaa kameraa esiin. Niin. Sen takia se saa olla se kamera. Niin, tässä nyt sitten ollaan Tukholmassa. Just oltiin laivasta ulos. Aamuliikenteessä nyt. Niin. Katsellaan ruotsalaisia maisemia, jotka on hyvin samannäköisiä kuin suomalaiset maisemat. Toikin näyttää vittu ihan kuin olisi jossain saatana suomalaisessa lähiökaupungissa. Vantaalla tai... Niin. Vittu saatanaa, Kalasatamaa. Oi, ei mitään tässä ottaa lungisti vaan. Että tästä McDonaldsia. Niin, McDonaldsia. Rappeja ja Big Macin kutsuu. Myykyhän nää vielä niitä vanhoja hyviä Big Macia. Niin katsotaan, onko täällä vanhoja hyviä Big Macia. Hyvä sämpylöitä. Tere, vituttaako se netti, ei toimi? No, ei niinku toimi ollenkaan mikään. Mikäs tässä? Sunroofi. Ja persi on taas hiessä. Siellä on valtava kolmio, kultainen kolmio. Mutta toi ei kyllä, toi
jossain ostoskeskuksen sisällä, että en mä sinne halua. Sieltä se on oikein. Mä sanoin, että mä haistan Big Macin minuutti sitten. Ja mä haistoin sen. Siis pitää näyttää todisteen. Pysähdyttiin tuossa poikien kanssa Mäkissä. Nyt on ihan vitu ähky ja vettä tulee koesteriin perseestään. Jep. Jere osti 3 Big Macia. Mut en mä syönyt kaikkiin. Minä söin yhden. Mutta tulihan silloin vettä viime kerrallakin, kun lähdettiin. Niin tuli joo. Että ei tämä nyt mikään semmonen este ole. Niin. Ne on luvannut 20 mm sadetta siellä. Mitä? 20 milliä? Niin, muistaakseni jotain semmoista. Mutta viime ensi yönä. Käytiin eka kertaa unisex-vessuissa. No, naisia miehiä sekaisin joka paikassa. Millainen oli unisex-kokemus? Aika mitään sanomaton. Mä kävin invavessa siitä, mä en jaksanut jonottaa. Unisex-invavessa nyt. Siellä on joku pyyhkimästä. Niko identifies as kehari. Käytiin tuossa pissillä ja savuukin. Aurinkokin rupes paistaa. Villieläimiä ulkoon. Hyvin tylsä tie. Maisemallisesti ajaa. Maisemallisesti. Mutta tämähän on... Ui vittu kyllä nyt. Nääkää nyt hyvät miehet. Luottakaa. Mä oon ammattikuljettaja. Joo. Mä huomattiin. Mä oon ammattiraivoja. Tää on vähän kuin vetäisi tämmöstä Pirkanmaata. Pelko. Maisemat on aika suomalaiset kyllä. Silleen, että täältä kun herää aamulla, niin ainoa mistä tietäis, että on vähän outoa, niin että on vaan valikoimat kertettu ruotsiksi. Ja tieto on hyvässä kunnossa. Niin. Ottakaa tästä oppia, Sanna, Suomen tieliikennelaitos. Vittu ei ole joka vitun kulmassa kumholia, vittu niin ajaa.